mun pitää kuolla tarkoituksella kerran. Attempt 6 Onks täs mahoton tää levy vittu? Tää on Final Fantasy Inspired, tää on reitattu hardiksi, 4-stari. Ei me pelaa tää. Tää on mun tekemä. Ei kun tää Attempt 6-7, mun on pakko biittaa tää täällä. You get in my booty hole, I'ma turn into a cigarette. Nyt mennään pojat. Sekin on laittanut mulle 10 viestiä. Ajattelin skippaa, Älä vastaa. Skill tulee ilman multikusta, ja sit vittu ajattelin, että on hyvä idea. Käydään löytyy muuten 0,0. Vittu, kato mitä missasin. Mä vedin Swagrowta just. Mitä helvettiä. Mulla tuli paineet pelkästään, koska mä vedin Swagrowta, voi helvetti. Tanteri. Rich millionaire! Nigga, you made Nigga, it. you made it! Nigga, you made it.